Hei vaan, Sanna Taavila AEL:stä. AEL on tällainen täydennyskouluttaja, aikuisten kouluttaja. Meidän asiakkaat on työssä käyviä aikuisia pääasiassa tekniikka-alalla, mutta myöskin sitten tämmöistä teknisiä aloja tukevaa liiketoimintaa. Mä oon Pia Perola, projektipäällikkö Exovelta, ja mun tehtävä on huolehtia siitä, että projektit menee maaliin hyvin ja aikataulussa ja kustannustehokkaasti. Ja tarkoitus myöskin, että tiimi pysyy onnellisena, ennen kaikkea asiakas pysyy onnellisena koko projektin ajan, niin mielellään myös sen jälkeen. Me lähdettiin uudistamaan meidän kotisivuja. Edelliset oli 5 vuotta vanhat. Me haettiin nopeutta, varmuutta, että sitä semmoista nykyaikaista hakutoiminnallisuutta ja muuta. Meidän verkkosivut on meidän tärkein kauppapaikka. Silloin siellä meidän sivuilla on oltava se tieto, mitä asiakkaat haluaa. Me valittiin Exove kilpailutuksen jälkeen. Se oli oikeastaan se ratkaiseva tekijä, että Exoven tarjouksessa oli se koko paketti. Ja sen lisäksi se oli mukavaa, että ensimmäisellä kertaa heti tuli useampi henkilö mukaan ja nähtiin, että on ihmisiä tekemään asioita, eri asioita ja sitten myöskin varahenkilöitä löytyy. Ja me aina pyritäänkin, että tuodaan tiimi mielellään heti, että asiakas pääsee niin kuin välittömästi tutustumaan meihin ja tavallaan se yhteistyö ja se yhdessä tekemisen malli, joka meillä on tosi voimakas niin, ja halutaan sitä niin kuin edistää heti alusta alkaen, niin se tulee myös siinä meistä ilmi. Meillä on vahvassa roolissa avoin kommunikaatio ja jatkuva kommunikaatio niin kuin asiakkaan projektiryhmän ja tuoteomistajan kanssa ja se vaatii myös sitten niin kuin hyvässä projektissa ja hyvässä asiakkuudessa myös sitä asiakkaan puolen läsnä olemista ja se toteutuu myös AEL:n kanssa niin kuin erinomaisesti. Ja säännölliset tapaamiset, palaverit ja muut tämmöiset kontaktoinnit, myös vapaamuotoisemmat pitkin vaikka Slackissa tai muissa kanavissa, niin kyllä maustoi mukavasti tätä tekemistä. Oli hauskaa niin tehdä töitä yhdessä. Niin. Mun mielestä parasta Exoven kanssa työskennellessä oli se rentous ja kova asiantuntemus ja niiden yhdistelmä. Sanna ei halua sydäntä, mutta mä tein. Se ei tarkoita sitä, etteikö Sanna tykkää meistä.